No niin, tervetuloa seuraavaan uutta hauskaa videoa, missä me tehdään ykkösellä 033 koliksen. No niin, tervetuloa seuraavaan uutta hauskaa videota, missä me vedetään yksi tämmöinen pilleri, mikä on tässä lasissa ja kuulemma kameran kuvaajan mielestä on ihana härön makusta. Nyt saa syödä. Ei! Se tippuu! Ei! Nyt kaikki pääsee niinku housuissa. Ja lähtee nyt. Vedetään tää ykkösellä tää kaljan näköinen juoma tästä. Mä vannon. Nää on nyt fillerit, ei kaljaa. Tässä ei missään ympärillä kaljaa, ei tarvitse kuvata, mutta kuitenkin niinku. Mennään sitä nyt. Ei tää haluu. Mitäs paha? Ei nyt vähän koissa kokisjuttu edes. Laita se kaikki takas päälle. Kaikki takas päälle. Sampa, mikä on kommentti tästä? Kaikki takas päälle. Tuossa on vielä huppailla. Laita sekin päälle. Ei vittu. Nyt täällä on vielä. Kaikki takaisin. Okei. Samppa, onko sulla? Anna mulle wasabiiset sun. No. Täällä ei oikeastaan mitään. Kaivakaa nyt joku jostain wasabia. Voin ottaa tällä päällä. Tässä on Samppa vesäwasabi. En mä tarvii ite näin. Ei kun mun sushi. Apua. Nyt tää on part 2. Nyt syö. Noniin, tervetuloa seuraavaan pienen korjauksen jälkeen ja... Aikuisena sä saat tehdä mitä sä haluut ihan itse. Ei saa, nyt tulee liian lähikuvaa. Joo. Usein pitäis ottaa paljon enemmän suuhun. Ai vitsi. Antakaa armoa, oikeesti, kattokaa. Silmät vuotaa. Ja vesihän nyt auttaa sit levittämään sen vaan paremmin siellä. Kattokaa tykkäsit, ottakaa kanava. Joo. Hei meni. Jättäkää tykkäs. Muistakaa tulla, jättäkää tykkäs. Ei tuu paniikkia, mä oon kuulotin. Joo. Kertokaa kanavaa ja tykätkää videosta.